YouTube Framatsi. Moro! Tänään mä oltiin tehdä videon, kun pelaamaan mun siskon vastaan yhden Red Puzzlen. Okei, aloitetaan. Sä et näy siinä videossa. Teisi toki videota. Kun Sampaa vastaan otin. Tuossa kuuluu sun kuiskaulut. Okei, sama. No, aloitetaan. Onko sä Clash Royaleissa? En. Missä sä oot? Pelissä. Voi pirkku. Tuu kohta. Maarit. Käykö? Mikä tuu? Eikö se tuu? Sä sanoit. Maarit. Oikeesti. Maarit. No en mä tiedä, otetaanko me mun siskon kanssa vastaan. Ei me taideta. Ehkä. Maarit, please. En tuu. Mikset? Let's go, Bonnie. Mä haluaisin ton Minion Horden maksimilevelille. Mulla se on 7 levulla. I am Barbie girl, lilla lalila, lalilistic, animastic, you can never know. Mulla on 191 pokaalia. He. Fantastic, you can never. Mutta on aika hyvä dekki, millä voi taistella. Muuten kannattaa kokeilla. Paitsi laittakaa laavahoundit ja joku, jos teillä ei ole laavahoundia. Sulle. Okei, aloitetaan. Maarit, tuu kattoo peliä ees, please. You can swing and feel, happy plastic. You can feel. Joo. Hyräilen siinä samalla. Okei, sori jos mä hyräilen, ole hiljaa. Kuulee sun hienot hyräilyt. Okei. Come on! Shall catch you. Mä oon aika huono tässä. Okei, miksi mä myönsin ton? Please fly. Have a fun. Oh. Ei sit kus multa kaikki. Happy music, happy music, you got me there. Happy music. Let's go party. Let's go party girl. Se on linna pois melkein. Maarit. Tämä peli ei ole reilua. Tossa linnassa on katon nyt. Hienoa. Ja mulla ei oo ammuksia. Kiva. Et oo tosis, tää kautti mun ainoa toi. Et. You can have it good. Ei. You can have it good. Miksi mä laitoin ton? Sillä on artworkit just tuon takia. I am Stevie Man. How I am? How are you, man? Kato, se oli voitto. Se oli matsin voitto. Mut se oli musta ihan kiva matsi. Ota tuolle well played. Mä oon niin hyvä pelaaja, vaikka ite sanotaan. Okei, mä häviin mun siskolle melkein joka matsissa. 8/9 hävisit silloin. No älä nyt siitä, eikö sä muistutella?
maksa. Jakson maksa. Ei sulla mitään maksaa. Kyllä mun Maksat maksaa. mulle. Mulla Kutos-areenan chestei vaan. Ketä kiinnostaa? Mua. Mua kiinnostaa. Tuskin ne sun videoilla kakattelet. Vähän tuolla on noin paljon chestejä ja kiinnostaa tosi paljon. No laita joku typerä. Tonton on kerännyt enemmän pokaaleita kuin sinä. 47. Wow. Okei. Tää video taisi olla tässä. Moro. Oh, wait a minute.